No niin, ja niille vielä, ketkä eivät ole tajunneet vielä siirtää tilaustaan, niin tältä Finnish Players Groupilta tonne pelaajaporkkanoille, niin tällä viikolla live-striimiä tulossa. Ja mulla ei vielä ole tällä hetkellä mitään käsitystä mihin aikoihin. Eli niistä tulee ilmoitukset aina tonne, mikä tää nyt on, keskusteluvälilehdelle, mutta niitä ei tule tämän kanavan, vaan ne tulee tuonne porkkanapelaajille, ei pelaajaporkkanoille. Niin, eli jos teitä kiinnostaa katsoa live-striimiä, niin kannattaa seurata sitä pelaajaporkkanaa kanavaa ja sen sitä keskustelujuttua, koska niin, siinä nyt on vaan tällainen pikku, että niin, se olisi sitten moro, että käykää nyt sitten katsomassa se toinen kanava.